Moikka moi YouTube, mun nimi on Hanke, tänään mun kuvataan vähän Minecraft Hexittää ja aloitetaan Minecraft Hexitin Let's Play pelaaminen. Juhuu, ja tota mehän ollaan aikoja, jopa vuosia sitten on kuvannut Minecraft Hexit Let's Playtä, mut nyt tota aloitetaan uudestaan tämän pelin pelaaminen. Tai tämän siis Minecraft, mikä tää oli, tämä modpackin siis pelaaminen. Tota, vennataan tätä spawnaa meidät, eli lataa tämän mapin. Kattelen tätä konsoleja, niin spawnaa, tää on 30%. Ihan kohta spawnaa meidät. 84% jääty siihen. Ja tota, giveaway julkaistaan, tai se voittaja julkaistaan tota vähän ajan päästä. Sitten kun mä jaksan tehdä sen videon. No niin. No okei, vieraanta in game guys. Pistetään normaali. Ja tien tää saattaa lagaa aika paljon, koska mä en osaa säätää oikein näitä asetuksia tässä pelissä. Häh? Paina närrää, niin tulee tolla ihme ääni. Juupi juu. Tota. Mitä me voitais tehdä? Mistä aukee mini, auki sen minimapi? Me suunnataan tonne päin. Juu. Jos et tiedä mikä on Hexitti, niin menkää katsoa vaikka tarkempaa videoa YouTubesta. Mä en nyt jaksa alkaa selittelemään. Kyllä mä nyt uskoisin, että aika lailla suurin osa teistä ainakin toivottavasti tietää, mitä tässä pelissä niin kuin täytyy tehdä. Onko tää vähän puuta? Häh? Tuohon spawnas vaan puu. Tämä tuo oli todella outoa. Vielä hakataan niin kauan, kun pystyy tästä kohtaa hakkaa puut. Vielä, tää on viimeinen, vissiin. Jep. Tuohon tippuu. No niin, tehdään siis craftin tapla. Jossain menee zombi. Aiku tässä on kiveä. Mitenköhän mä kaivan nyt täältä itteni ylös? No ei ollut mikään hirveä duuni. Mitä tää on? Mä ois kattonut. Näkyyks tuolla timanttia tai jotain? Ei näy. Jos ihmettelette, että miten mä sanoin, että näkyyks täällä timanttia, niin sen takia, koska tässä modpackissa löytyy timanttia. Ihan niinku maan tasalta. Eli eli tässä on niin sanotusti todella helppo saada gearit alussa. Hakkaat vaan vähän kiveä ja hankit ironia ja siinä. Sitten sit tulee jo hyvät gearit. Älkää zombit tulko ylös sieltä. Tai tofi suuttuu, saatana.
Mitäs me tarvitaan vielä? Pystyyköhän tälleen tähän? Pystyy. Okei. No okei, voi koke... Pystyykö tästä tähän? Ei. Tehän full stone kamat ja... Noi on väärissä. Ja let's... Saatana. En osaa kävellä. Oh my god. This is very big place. Ja noihin mä en aio mennä. Eli älkää edes yrittäkö sanoa. Mä en näihin koske. Mitä videoita mä oon kattonut näistä, niin näihin mä en aio ikinä mennä. Älkää edes koittako kysyä. Mä en aio mennä. Tää vähän lakaa. Tää tulee jäljessä nää. Ei, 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 ei. Ei. Käyks tää kimppuu? Ei. Joo, tää juoksuhyökkä on ihan mukavaa. Kun sitä löytää, niin niihin ei oo kiva tippua, kun sä kuolet sillä. Tuolla ei oo mitään erikoista. Jatketaan sit, kun mä löydän jotain hauskaa. Mormora, ja nyt jatketaan jo. Meikö löysi parista talosta vähän kamaa itselleni. Tai jostain ihmeen chesteistä mä löysin. Näissä paikoissa ehkä taisi olla jotain. Hyi, että tuli kylmät väreet, kun mä kävin kattoo. Joo, mä tiedän tän paikan. Näihin jäät jumiin. Eli I am not going there. Mä oon kelannut sitä. Tätä jo. Pari minuuttia. Että. Suck my dick. Siit niin. Mä menin jolona tänne sisään. Joten. If I die. Fuck it. Okei, työnnetään ehkä se sormi sinne saatanan perseeseen. Vittu syö se vittu lumipallo saatana. Perkele. Vitun dildo. Sori nyt kiroilu. Mutta täällä on tällä tiukat paikat. Meikä vois ottaa ehkä vähän blokkeja tota. Hei, tuolla on Timo. Käyn nappaamassa. Jes. Jes, mä tein tän saman tien. Mä oon niin toivonut tätä. Tulkaa vaan sieltä, zombit. Palkaa kuoliaaksi. Yeah.
Niin, tässä oli tällä, että... Ei jumma. Joo, mä pahoittelen tästä korvien raiskautumisesta nyt. Mistä nyt on sensi vittu? Häh? Mennäks tosta noita äsken? Vibration videos. Pahoittelen tuosta. Aukastaa vähän tätä paikkaa, niin saa valoa vähän. Saatana aimbotteri. Mitä lisää timanttia? Mitä? Ettekö te pala? Nyt etetään koalia ja nopeasti. Auttaa niin paljon. Miksi mulla on puuta? No, tässä on puuta. Pysy siellä. Sanoin, pysy siellä tai sinne kuolet. Nyt niitä tortseja niin perkeleesti. Koska mä haluun suoraan sanoen mennä tonne, koska sieltä tulee niin hyvät kamat. Kyllä minä tiedän. Pistetään tähän näkin, niin ei spawnailla. Vittu kun ne on tuo katossa, saatana. Yes. Me ollaan vallattu eka osa. Mistä tää tulee? Okei. Joke. Juke vähän. Ui, protuivet. Well damn sexy.
Hei, tää otti mun armoreita. Yes. Tänne on pakko nyt tehdä talo. Kuulee, että tänne tippuu joku. No, voi vitsi, mä laitan tää vahingossa väärin. Okei, mitä me tarvitaan? Me tarvitaan nämä. Sitten täältä pikakseen, ei pikki vaan tämmönen juttu. Otetaan vähän. Otetaan toi arrovi mukaan vähän näitä. Täällä on mitään. Nyt pääs vittu valloilla. Perkele mä säikäin. Yes. Ui juma! Kattokaa paljon meikällä on levo. Nice, nice, nice. Protection. Noniin. Aiku, että